Mutta lähdetään ihan siitä, että miksi maailmakin on täynnä erilaisia lajeja, mutta pöytäteennäksi, miksi pöytäteennäksi? Kokeilit ja sytyit ja sen jälkeen jatkoit ja sillä tiellä ollaan. Eikä loppu enää? Loppu ei näy, se on oikein. No osaatko nimetä yhtään semmosia ominaisuuksia, jotain tiettyjä? Esimerkiksi muusikoilla täytyy olla kestävät sisuskaulut, mutta mitä niinku pöytätennispelaajalta vaaditaan? Hyvät pöytätennispelaajat. Hyvä pää, pitää keskittyä tosiaan. Jos se keskittyy, niin se on ihan sama kuin vahvassa niin pelillisesti. Jos se vähän senkin herpaan, että se pallo lähtee niin herkästi menemään, kun huomaa, että ei vieläkään se pallo pysy välillä aina niin herkästi pelissä tai usea pallo. Joka pallo on joka myöntä pitää keskittyä yhdeksi ja miettiä, mitä se tapahtuu. Se on niin varmattoman vaikea, mutta seuraava on sitten kuntapuoli, mikä mullekin on aika heikko, mutta tämä jalkeen kehittää vielä pääsee sinne ihan jälkeen huippuun ja jaksaa pelataan sen ruudun tasolla. Se on se pääsetikossa ja kuntavolvikossa. Loppua sitten reilillä. Aivan esimerkiksi, mä nyt saan Otto tosi kovaa ääneen. Katsotaan, nytkö se vähän tulee hyvin kuulee. Edes Anna, ei herpaa, mutta ei millään. Siinä nimenomaan tässä näissä nähdään sitä hyvää keskittymistä, mitä se vaatii. Mitä penaltakin löytyy. Onko sulla mitään esikuvia niin pöytäteennistä maailmasta, sellaisia idoleita, joita sä niin edelleen seuraat tai oot seurannut ja mitkä on niitä kiinnistä? Enemmän tekee sitten oli niin kuin Reanoista, se oli se hullu loukkaus. Se oli niin kuin, mä näytän sellaista. Oli tuolla. Kolmen metrin säteen. Kyllä, ja siinä lähti kovaa ja mä olin sanonut, okei, mäkin olen tuonne, että menin kautta samanlaista. Mun liike ei ole niin nähty, mutta se on ainakin mulla oikein yhtä kovaa kysymyksiä. Mulla on pari pitkää pelaajia, että mä oon katsonut pelkästään sen pelityylissä pikkuuden takia. Mäkin olen aika pitkä kaveri, niin ehkä mä pystyn matkiin niin tyyliin tähän ja samoin mä sellaan sit nousee niin pelityylin avulla, miten ne pelaa pääsee tässä pyykkiin. Ainakin koitaan oppia paremmin pelaajia. Ja ulottuvuutta tekeläiseltäkin löytyy ihan fyysisistä syistä, mutta onko se semmoinen niinku, koet sä, että siitä onko sillä väliä, että niin kuinka fyysisille rakenteen niinku ulottuvuuden on omaa vai voiko tavallaan lyhyempikin pärjätä? Mä toivoisin, että olisi sellainen 15 senttiä lyhyempi, koska mulla on helppo lyhyenä kulmia, mutta se pallo tulee tohon, mun pitää liikkua sitten niin kuin metri lisää senttiä. Ja tämä huippu toi yleensä 178 senttisiä, että se olisi niinku pingissä ideaalinen tietysti. Ja se olisi, että jos se ei tiedä voi olla, niin se on vähän pitempi naisuliikki. Kyllä se on huipulle päässä topi tuolilla. Voi olla, että tästä vielä lähdetään oikein miettimään, että saa sinulle pari hyvää vinkkiä. Mutta minkälaisia vinkkiä sinulla olisi, jos meitä täällä nyt kuuntelee saada tuhannet pöytäteennisestä kiinnostuneet nuoret, niin mitä sä haluaisit, niin kun, onko sulla mitään semmoista tiettyä vinkkiä, jota sä haluaisit antaa, että niille lapsille, jotka vaikin miettii, lapsille ja nuorille, jotka vaikin miettii, että olisiko tuolla sulla muu juttu? Lapsille mä sanoisin, että pelatkaa vaan viikon, niin huomaatte, kuinka kivaa se on. Sä kehityt sen viikon aikana tosi paljon, niin vaan se ehkä saa pompateltu ehkä yhden tai kaksi. Sitten se viikon jälkeen saa pompateltu ja pöytäytyä jopa kaksi. Ihan helposti. Ottakaa ihan pikkuaskeleita. Joku ei tarvitse lähteä yrittää pelaa samalla tavalla kuin minä tai joku maailman huippu. Ottaa helposti pieni juttu ja pompottelu. Mäkin aloitin tolleen. Mäkin pompottelin palloin näin sitten. Se oli mulle kiitosta hyvä kuvaa. Siinä kehittyy tosi nopea. Ja tiedä kuulemaan tässä pitkä aikaa. Pelatkaa. Tässä on se kunto. Tässä on niinku mieli ja kunto kohtaanut tosi hyvin. Aivan. Eikä olettaa sen, että ei hirveän iso kynnyskään ja lähtee harrastamaan. Että Ei maksa paljon todellakaan. 15 kissaa mailla ja 50 euroa. Mutta nämä huippuvarusteet maksaa vähän sen enemmän. Mun mailla on 30 euroa.
mitä menee poikki ihan päivästä yhtä. Ei, vaan tosi huonoa päivää. Siitä on ollut 3 vuotta. Eli kestä siis, kuinka kauan kestää oikeasti? Niin pitää vaihtaa. Mikä siitä menee ensimmäinen? No, nää kumipintoja vettää vaikka olympialaiset muuta, niin 3 pari. Pelkästään siihen kahteen suoritukseen, koska meni sinne viikkoinen pelejä, että me saadaan jetlagia ja kaikki näitä pois, tuttelua hallin ja systeemiin, koulutarkistuksia ja näihin muihin. Ja siinä menee kuukausi yleensä treenatuksessa, mutta isoimmissa kisoissa menee 2 paria, että kisoissa tämä vastaavasti tulee 7 peliä. Yksi tällainen ammattilaiskunnia 500, näissä on kuitenkin aika isoja. Niin. Sitten kun harrastellaan, niin se ei ole ihan niin nopea. Ei, sillä on niin paljon väliä. Mä haluaisin, että mäkin pelasin Pekinolla. Se oli 1,5 euroa. Mä olen myös katoin, että sä oot pelannut The Police-bändin alkuperäisessä. Joo, siitä on aikaa. Mä hävisin silloin. Se toimittaja pelasi suhteellisen hyvin. Luin myös surullisen uutisen siihen loppuun. Mutta siis poikkina kuitenkin se, että Randellin, niin kaikki on, missä on kammottava halvalla huoltoasemilla, niin siitäkin jo otetaan pelivälin käyttöön, niin se siitä jäi. Sä puhuit tuossa jo olympialaiskokemuksista, mä olinkin juuri tulossa siihen. Kaikkihan me tiedetään, että teikäläinen käväs tuossa Riossa, ja hyvin sieltä siellä vaikka, siis pärjäsit. Jotenkin suomalaiset ei sillä lailla tunnetusti aivan paras pöytätennismaa vielä. Mutta pärjäsit siellä ja mitä sulle niin kuin päällimmäisenä jäi mieleen niin kuin reissusta? Joe Brandon. Oot tyytyväs? Joo, olin tyytyväinen. Mä olin oikeastaan saanut 17 vuotta tuohon. Sitten kun se onnistui, niin otettiin jokaisesta hetkestä täysin ja reittoin. Se oli unelma, kun toteutin sen. Nyt mä nähdään vielä korkeammalle seuraavissa mitallia sitten. Nyt tiedetään, että se näyttää. Laitaa treeniohjelma pystyy, resurssit alkaa olla kasassa siihen suhteen, saadaan minkälaista mahdollisia on. Loistavaa. Tällä hetkellä Budapestissa Peter Arnössin johdon Unkarin maajoukkuepelaajien kanssa harjoittelu. Minkälainen on tyypillinen venäjän harjoittelupäivä tällä hetkellä? No, sanotaan tiistai, mikä on hirveimpiä päiviä. Mä alkaa puntti. Se alkaa 8:00, se on 9:00 asti, ihan ihan voimavaatioista. Mä oon puolet tunnin aurin sillä lailla sahkaan ja vähän lämmittää 9:30 hallopeeni. Me loppuu 12:00, mennään sahkaamaan, tulee takaisin, liputaan hallissa, siellä on sohvaa valmiiksi voimavalle. Sitten 3:30 aletaan uudestaan treippelin ja kuukkeen ja päästään kotiin joskus 7:30 paikkoihin, niin 8:00-8:00 työpäivänä. Ja kuulostaa itse asiassa äärimmäisen kivan. Vain jos jättää nämä harjoittelut välistä, niin sehän on vain syömistä ja nukkuu. Kyllä, se on melkein pelkästään katsoa, että mitä syö, onnistuuko ja pystyykö nukkua tarpeeksi. Ja on myös keskiviikkoisen helpoin päivä, että meillä on mulla vain se rimpi, yksi treeni ja kylpyläkäynti pakollinen. Pakollinen kylpyläkäynti kuulostaa. Toistavaa. Miten niin siis, vedätkö sä 7 päivässä treeniviikkoa vai pakko olla yksi pevupäivä? Kyllä se on vaihtelevaa, koska on isojakin niin paljon viikonloppuja. Viikonloppuisi yleensä ehkä yksi treenevaa. Yleensä sitten on kaikki 7 päivässä viikonloppuisia kisoja tai sarjakierros. Aivan, että viikot treenataan ja viikonloppuisia kisoja. Kyllä. Se on. Mutta sehän on sitä, mitä sä tykkää tehdä. Tavoitteet on korkeita. Tavoitteet korkeita. Ei siinä sitten mikään ei voi kysyä. Jos on rankki tällä hetkellä, onko se, mikä se on, 91? No mä katselin tossa, että sä oot ihan muutamana vuotena tässä tullut ihan huimasti eteenpäin. Siis niinku satoja sijoituksia vuosia. Mä olin 5-3 vielä Rion jälkeen suunnilleen, sitten ennen loukkaantumista. Okei. Eli 5-3 on niinku toistaiseksi huippu. No sinne ei ole kärkeen enää. Todella pitkä matka huomioon, että miten paljon pelaajia rankingissa on, niin heitä realistinen tavoite, kuinka vaan menee, että sä oot siellä ykkösenä. Ykkösenä? Tavoite on ykkönen. Tavoite on 6 olympialaiset, pelkästään se arvonnan tiedä. Jos
pääsee 16 joukkoa arvoliin, Tami pelaa 20 peliä, ja Tami pelaa 900 peliä, että pääsee mitalilla väliin, ja se on 670 peliä. Sä näet sen reaalisen tavoite on 16, ykkönen, ja vielä sitä jälkeen. Eli 16, no se on vielä enemmän kuin siinä. Eli se on täysin reaalista. Se on täysin reaalista, ja sen takia mä en ole miettinyt, että on ykköstä. Siitä on vielä se reaalista, ja lähdemässä. Toi on oikein hyvä. Entäs tuleva kausi Ranskassa? Ranskan päätäväksi. Mikä päätä? Missä jengissä? Juna Moritz. Se on aina Sveitsi puolustuttiin. Sitten sieltä junalta 80 sai vaan sinne hallilla. No, meillä on ykkönen, paitsi että meillä olisi kova kiinalainen, joka pelaa 8 peliä vaan. Mutta jos ei ole siellä, niin mä oon meidän seuraa ykkönen hieman. Ja vähän se pelottaakin, kun tämä on ensimmäinen Ranska on toisessa kovin sarja Euroopassa, mitä löytyy, ja jos me laitetaan suoraan ykkösen kanssa, niin okei, nyt mä pääsen pelaan niin kovimpiin peleihin, mitä mä oon tarvinnut. Innossa. Hyvä, hyvä. Mikä on ykkönen, jos Ranska on toisessa kovin? Saksa. Euroopassa on Saksa ehdottomasti ykkönen. Niiden Bundesliigassa eniten rahaa, ja sen on asettu korvi sen takia. Loistavaa. Ei, ei mitään tsekkiä Ranskaa ja näin päin pois. Kysytään vielä, hei, Tokio. Seuraavana tähtäimessä. Voidaanko me täällä valmistautua jo valtavaan torijuhlaan, että verratua sen kirkkaan? Oli tää testa sampanjalla. Se oli lupa. Kyllä, jos me olit näin. Ei mitään jos, vaan kuulla. Hyvä, hei, teette kirkkiä. Kiitos kaikille.